siitä yli. Nostaa ja löytää takatolput aivan vapaana Leevi Kemppaisen, joka laittaa kyllä. Kyllä tyhjiin. Ai lähteekään sitten Jussi, josko virittelee vasenta jalkaa. Oho. Chakaria nyt laukoo Bäri. Ja hyvin laukoikin ja pallo maalissa. Kumura sisään ja 1-1. Siinä pelataan Koppilomäelle, joka löytää Forsströmin ja nyt on auki ja laittaa pallon kahteen yhteen. Forsström. Mistä saa? Ja nyt painitaan sitten ja saa jalan auki sieltä vielä. Oho. Taiteilee kolmeen yhteen. Numero 13. Madetto, oho. Se on hieno maali. Kemppainen löytää siinä Madettoja ja hyvin katko siinä Angeria ja jälleen topvella pallo. Nyt kuulusteeni siltä Myyrää. Myyrää ja pelaa Matteukselle, joka laittaa pallon maaliin ja peli 4-2. Se on tärkeä maali. Nyt myy siinä kuulusteeni vähän ehkä itsensä, mutta Madettoja laidassa. Oi. Pomppi. Se on kylmä suihku kyllä torniolaisille. Eteläpää pallon taakse. Pelaa toisella tämän Madettojalle. Löytää hyvin kyllä pöyliä ja se on kaunis maali. Se on hienosti pelattu. Madettoja syöttää ja pöyliä laittaa. Peli 6-2. Oi.